Tervetuloa takaisin Cave Storyn pariin. Grasstownista kuljettiin eilen tuon tulipesän kautta ja nyt päästiin tänne jälkimmäiseen osioon tätä kenttää. Muutama vähän hankalempi hyppy sinänsä, mutta kyllä noistakin selviää, kun vaan rauhallisesti ottaa. Uutta vihollistakin täältä löytyy. Nää oli dupattu joksikin kummitukseksi, nuo ampuu kertaalleen takaisin, kun niitä ampuu, mutta ei sentään montaa kertaa. Täällä on yksi paikka, mikä on lukittuna. Lähti nopsaan power roomi siinä luki. Ei päästä siihen ihan vielä, mutta ihan kohta kuitenkin. Käydään nimittäin katsomassa, mitä tuossa nyt osuu kyllä feissiin tuo. Mutta mä haluan sitä ennen käydä tässä näin. Löytyy vihdoin viimein mielenkiintoisen näköinen kämppä, jossa itse asiassa joku on sisällä. Joku tänne on jumittuna, mutta kukahan se mahtaisi olla? Mä voin spoilata, että kyllä se tuttu henkilö sieltä löytyy. Se oli nyt avain tuonne power roomiin, mutta ei mennä ihan vielä sinne. Mä käyn äkkiä täällä huoneessa hakemassa tuon health-itemin. Ja me saadaan se niin, että me ammutaan tuo tuosta alas. Eipäs ammutakaan, koska nyt mä menin, tein sen justiin väärinpäin. Vaan. Ootas nyt. Ammutaan tuo vaan alas, hypätään sen päälle. Ja ammutaan tuo tuosta edestä pois ja sitten hypätään ylös se tuosta noin. Tääkin tässä sen 4 antaa. Tää antoi 5 helttiä. Ollaanko nyt sitten 2-5 vai 2-6 jo? Hyvin rupee helttiä olemaan. Maksimit tässä taisi olla nimittäin jossain 5-60 tienoilla. Jostain kummasista en meinaa edes muista enää ulkoakaan. Mutta ei sitä ihan mahdottomasti tuu. Hidastuu tässä pikkuhiljaa loppua kohti. Saatiin siitä avain tänne power roomiin. Tästä täältä löytyy robotti. Sillä ei ole yhtään virtaa. Ei sillä väliä. Pistetään tuulettimet päälle ja kaikki muuten nyt sitten Malkokin tuosta heräsi. Jaha, Balrogkehan se sieltä meille tän jälleen kerran vastaan tuli. Nyt demonstroidaan tämän aseen tehokkuutta. Kun mä pääsen vain pikkusen lähemmäksi. Kattokaa kuinka paljon vahinkoa tuo tekee, niin ymmärrätte varmaan minkä takia mä tätä tykkään käyttää. Mä otan kyllä pikkusen vahinkoakin, mutta ei sillä mitään merkitystä. Jälleen kerran taisteltiin Balrogki pois. Sillä on kyllä mahtava tunnari, täytyy myöntää. Meinaa unohtua tuo musiikkipuoli tästä kokonaan, koska mä jälleen kerran nauhoitan äänettömänä näitä, ettei vaan tuu mitään ylimääräistä melua tuohon kommenttiraidalle. Mutta mahtavat musiikit tässä pelissä on myöskin tämä Grasstownin kenttä yksi suosikkeja. Se robotti ei valitettavasti osannut tehdä mitään muuta kuin räjähteitä. Eiköhän meille siitäkin hyötyä löydy ihan kohta. Sitä ennen tuosta heltit täyteen ja peli taas talteen, niin kuin mainittiin, ne kannattaa aina mahdollisimman usein tallentaa, ne ei käy sitten vahinkoja myöhemmässä vaiheessa. Tuolta hypin yläkautta käyn kattoo, oliko täällä noita singonkuteja, kyllä vain. Jos sen singo-upgradein olisi skipannut kokonaan siellä ekkoridorilla, niin sen jälkeen nuo kaikki kohdat, mitkä on. Ootas, mä otan hetken kuuntele. Joo. Mä käyn juttelemassa saman tien sille Malkolle, että
suostuuko se jo saman tien ruveta rakentamaan tuota räjähdettä. Pitikö mun vielä jotain muuta sitä ennen tehdä? Joo, kyllä se nyt jo rupee tekemään. Elikkä räjäytetään ovi pommilla, sitä enemmän tarvitaan vähän asioita. Charcoali, onko se? Mitä se nyt onkaan taas? Kouli nyt ainakin on hiiltä, mutta charcoali sitten... Sitten sitä jellyfish juicea, muistatte sen eiliseltä, mistä sitä löytyi. Ja sen lisäksi sitten vielä tarvitaan jonkinlainen opaskirjainen, kohan se nyt sitten mahtaa olla tuo viimeinen asia. Ja me voitaisiin mennä vaikka semmoisessa järjestyksessä, että mennään tätä jellyfishia hakemaan vähän enemmänkin. Mä tarvitsen sitä itse asiassa vähän muuhunkin. Voi, että kun pitäisi nauhoittaa nää, tai melkein mieluummin striimata näitä juttuja, kun mä oikeesti unohdin, mitä mä olin siinä puhumassa ennen kuin me ruvettiin tuota pommia miettimään. Tai me musiikista ainakin puhuin ennen sitä ja... No joo, ehkä se niin tärkeetä ollut. Oho! Siinä tuli demonstroitua nyt sitä tahatonta kuolemista ja tämän tallentamisen hyödyllisyyttä. Laitettiinko me talteen ennen kuin me käytiin puhumassa tälle? Varmistan vielä ennen kuin mä me uudestaan tuonne taakse. Kaippa me puhutti. Ehkä. No ei sillä ole väliä, vaikka ei puhuttukaan. Se nyt ei hirveästi aikaa hukkaan siinä mene. Mutta tosiaan noista lähtee kerrasta henki pois, kun noihin isoihin piikkiin astuu, jotenka niitä täytyy vältellä kuin ruttoa. Käydään sitä jellyfish juicea hakemasta siis ensimmäiseksi. Se me saadaan, vaikka meillä ehkä olisikin jäänyt kuesti äsken ottamatta. Tai ei juosta tästä vaan tällä röyhkeästi läpi. Se nyt ei haittaa, vaikka vähän hittiä otettaisikin. Tää on niin kova hitti, että mä kolauttelen täällä ohjantakin pöytä. Aika kovasti tuo vielä lähtee tuota leveliä poistu. Ai niin, mut pistää suissiakin napata. No. Napataan tuolta se charcoali nyt sitten ensin. Mutta se siis tosiaan... Tosiaan aika kovasti vielä lähtee tuota leveliä noista aseista pois, mutta me tullaan tuossa pelin puolivälissä saamaan yksi power-appi, mikä sitten antaa meille vähän suojaa tuota levelin menettämistä varten. Sinnehän on vielä kovasti aika. No ei se nyt ehkä niin kovasti ole aika. No, kuitenkin. Kaikki on suhteellista, kun tää nyt varsinkin oli sellainen suht lyhyt peli kuitenkin. On, meni vähän jo väärän aseenkin puolelle. Ei sillä se väliä ole. Kyllä me tullaan täyttämään tuota sinkoa enemmänkin. Tarvitaan nyt muutamaan asian tuota jellyfish juicea. Käytetään sitä ainakin tuon charcoalin saamiseen. Meidän ei tarvi sitä enää käyttää tuohon, että me kuljetaan tuonne oikealle päin. Me pistettiin sieltä se tuuletin käyntiin, me pystytään sen nosteen avulla menemään siitä ihan muutenkin. Elikkä siihen ei tarvi nyt siis tuulata sitä enää. Mutta käytetään sitä siihen, että käydään sillä sammuttamassa tämäkin takka. Saadaan charcoalit sieltä takaa. Kai toi nyt sitten ihan hiiltä oli. Tarkistakaa sanakirjasta, että mikä se mahtoi ollakaan. Siihen meni se yksi kerta. Sitten me tarvitaan sitä toistamiseen ihan raakana semmosenaan sitä pommia varten. Sitten mulla on vielä kolmaskin käyttötarkoitus mielessä. Kahoitetaan seuraavaksi. Tällä pelissä on nimittäin yksi muukin takka tullut jo kertaalleen vastaan ja senkin takaa jotain löytyy. Aika tehoton tää kyllä on tää Polar Star. Unohtanut jo, kun tuli niin paljon vedettyä tuota endgame-talletusta tuossa.
onhan sitä jo pari viikkoa hetkeen, kun mä tän ekan kerran pelasin, mutta... Ei tota Polar Staria sen enempää oo tullut sitten käytettyä. Parempiakin löytyy. Mehut siitä talteen, sitten se mainitsemani takka, mikä olen aikaisemmin pelissä nähty. Sinne pikkusen matkaa on, melkein voisi jopa leikatakin, mutta ei nyt sentään niin paljon. Se löytyy siis täältä Mimika Villakesta, sieltä talolta, missä me käytiin silloin pyörähtämässä, kun tuo... Kukas tää onkaan tää rillipäisen Mimikan nimi, joka kävi Kingille ilmoittamassa, että on Toroko kidnappattu. Elikkä tämä talo. Täällä on myös yksi takka. Ja täältä löytyy... Mitä sieltä löytyy? Bubbler. Pelin neljäs ase. Joka on... Ainakin tässä perusmuodossa on aika tehoton, kuten tästä voitte ehkä päätellä. Kuplia räiskii varsin tehoton tuommoisena. Eikä se ole sitten kyllä paraimmissa leveleissäkään itse asiassa ihan hirveästi sen parempi, mutta kyllä mä sitäkin tuun käyttämään yhdessä kohtaa ainakin, mä lupaan sitä käyttää. Ja voi sitä nyt ihan muuten vaankin välillä. Mä... Kato taas. Pidetään nyt tän kanssa, että näette, niin 1-1-1 tekee vahinkoa. Ei oikein isoihin vahinkolukemin tällä pääse. Nopeimmin menisi, jos mä vaihtelisin jonkun Polar Starin välille ja sitten vaan tällä poimisin nämä. Joka mä teinkin nyt. Okei, se on tossa. Polar Star oikealla ja yksi painikin vasemmalla, niin siellä on jo tuo Bubblerin. Mutta jos mä nyt tästä äkkiä sen saisin levotettua maksimiin, niin voisin sillä sitten näyttää, mitä käyttöä mulla sillä voisi jopa ollakin. Siitä me saadaan leveli 2. Nyt ne on vähän kiinteämpiä kuplia. Vähän kauempi, tai parempi range jälleen kerran, ja nyt tekee 2 vahinkoa per osuma. Mutta kun me nyt saadaan tää kolmoseen, niin nyt taas siinä... Eikö hetken, tuleeko tässä vielä tämänkin jälkeen? Ei, kyllä se on 3 maksimi. Elikkä kolmostasolla Bubbleri toimii näin, että kun tätä pitää pohjassa, niin tää luo ympärille tämmösen... Periaatteessa jopa suojakentäksi voisi sanoa tätä. Minkä onko tuota vepön energiaa riittää. Sitten kun sen päästään irti, niin se laukaisee sitten tommosen iso parken noista kaikista kudeista. Se ei oo bossifighteissa kovinkaan hyvä. Harvoja bosseja tässä on. Millais niin isot hittiboksit, että sillä pystyis tehokkaasti tekemään vahinkoa, mutta toi suojakenttä periaatteessa mahdollistaa se, että sillä pystyy puskemaan tämmösten heikkojen vihollisten läpi, ja sillä pystyy sitten periaatteessa ampuu tällainen kulman ylitte. Mulla on nyt tässä jo vielä oikein hyvää mahdollisuutta sitä näyttää, mutta ehkä tossa ihan kohta. Käydään täällä talossa nyt vielä nopsaan, jos mä nyt saisin sen turhan itemin, mistä mä eilen puhuin. Eli jos täällä lepää yön yli... Ei se nyt vieläkään tullut. Okei, mä ehkä missasin sen sitten. No joo, se olisi varmaan pitänyt tehdä siinä kohtaa ennen kuin mä ekaa kertaa sammutin tuon takana. Mutta jos tohon olisi jäänyt lepäämään tuohon sängylle, niin tuo Mimika olisi sitten herännyt siitä meidän vierestä ja meillä olisi inventorissa ollut sitten Chakon huulipunaa. Vetäkää siitä omat johtopäätöksenne. Tässä siis periaatteessa semmonen yksi tapa, miten tätä voi käyttää. Mä oon niinku nyt suojattuna ton oikean palakin takana, mutta mä pystyn vielä tosta ylitse ja alitsekin ampumaan samalla, kun mä itse oon turvassa. Sillä ehkä joitakin vähän hankalempia kohtia pystyy periaatteessa, no ei skippaamaan, mutta pystyy turvallisemmin hoitamaan, mutta siinäpä ne rupee sitten aika lailla tuon aseen käyttötarkoitukset olemaan, jotenka ei tulla sitä ihan mahdottomasti käyttämään. Nyt meillä siis on charcoalit ja sen lisäksi nuo...
Jellyfish juicet me tarvitaan. Sitten kolmas ainesosa. Ja sen saamiseksi me tarvitaan... Hetkinen. Onks mulla se jo? Rusty key, Arthur's key. Okei, elikkä en mä. Silloin kuoltiin siinä yhdessä välissä, niin... se taisi silloin jäädä ottamatta se questi periaatteessa. Koska tuo olisi tarjonnut meitä mun mielestä yhtä questi itemiä, jos mä olisin täällä käynyt aikaisemmin. Joo, emme oltu sitä otettu. Vähän eestakaisin juoksentelua, mutta väliäkös tuolla. Gumbase oli siis se, mitä me tarvitaan, ja sen saamiseksi meidän täytyy... Täytyy kulkea sitten... Ootapas nyt näistä, tätä reittiä ihan... No en mä itse meikkiä, koska se on vähän vaarallisempi reitti, eikä siellä ole mitään poimittavaakaan. Eiks me tuotakaan otettu? No sekin varmaan sitten jäi siinä... Siinä... Oi. Siinä... Kuolemisen yhteydessä nappaamatta. Ja otetaan se nyt sitten uudestaan. Onks me tuolla takana muuten käytykään vielä? Käyväs sekin vilkaisemassa. Noitten tuulettimien kanssa semmonen vinkki, että niistä saa pikkusen enemmän nostetta, kun pitää tuota hyppynappulaa pohjassa. Oo, yllätysbossi. Ei popleria, mutta tuota mun piti käyttää. Se ei sen kauempaa juhlinu. Täällä takassa ei mitään muuta ollut, eikä tuolta itse bossiltakaan mitään saanut, mutta... Vähän saattaa säikättää, jos ei tuohon valmistautunut. Helppo bossi kuitenkin. Ei sitä nyt oikeastaan bossiksi, vaan voisi sanoa, että tommonen vihollinen tulee meitä myöhemmässä vastaan peliä ihan semmosanaankin vastaan. Tänne suuntaan siis tuosta suht pitkä hyppy. Tulhu täällä jälleen kerran antaa sen saman vinkin kuin minäkin tuossa äsken, elikkä hyppynappulaa kun pitää pohjassa, niin no puhaltimet, tuulettimet vähän helpottaa tuota hyppäämistä. Snappaan tuosta nuo helppi-itemit. Sitten tämä hyppy on vähän tarkka, mutta kyllä sekin onnistuu. Mitäs kummaa taas, kun mä etin sen ottamatta se... Oi herranjestas. Kylläpäs me nyt unohdellaan näitä itemeitä. Olis pitänyt nauhoittaa silloin saman tien, kun tätä toista kertaa jo pelas. No. Ei oo kiire minnekään. Mitäs täältä saada? Jotakin. Elikkä tuo Gumbasen avain. Tai Gumkey. Beisistä tulee mieleen tukikohta, mutta ehkä se tarkoittaa tässä asiaa yhteydessä jotakin muuta. Mutta nyt kun on sen mukana, niin sitten pitäisi vihdoin viimein päästä tuostakin ovesta lävitse. Sen jälkeen ruvetaan aika lailla olemaan Crashtownin puolesta valmiita. Videonkin puolesta valmiita. Mutta mitäs meillä täällä vastassa onkaan? Arkku täältä löytyy. Arkusta löytyy Gumbase. Mutta ei tää niin helppoa kuitenkaan ole. Jaha, Balrog nyt sitten muuttui ja tämän virallinen nimi on sitten Balfrog, eikä olekin Nokkela-nimi. Balfrog voitetaan siten, että käytetään näitä tuulettimia täällä ylhäällä. Sen jälkeen, kun me ollaan päästy sen toiselle puolelle, rupeaa ampua suustansa, joka me hoidetaan kätsysti tuolla, että ammutaan sitä itse vastaan, niin nuo katoaa nuo senkin ampumat projektilet välittömästi. Se oikeastaan mulla eniten ongelmia, tai no ongelmia, mutta eniten vahinkoa aiheuttaa sitten ihan pelkästään nuo pienet sammakot, mitä se välillä viskoo. Tai ei se itse niitä viskoo, mutta niitä tuolta katosta aina putoilee yksi joka kerta, kun se itsekin hypähtää. Mutta hyvä, että niitä kuitenkin tulee, koska
tää nyt sitten helpottaa tuota fightia, kun me saadaan sieltä health itemeitä. Sitten kun se rupeaa olemaan heikossa helteessä, niin se pudottaa katosta oikein kunnon sammakkohorden meidän niskaan. Räiskitään ne alta pois ja sen jälkeen vielä viimeisen kerran tuota itse bossiakin anavat sen, ettei meidän osua. Unohin omaan sääntöni, että pitää tuota fireballia käyttää. Semmonen oli Palfrog, ei ollut sekään vielä hankala. Nää alkupään bossit, nää ei oo kovinkaan hankale. Niin kuin ne periaatteessa pitäiskään olla. Mut, no periaatteessa tässä, no joo. Nää rupee tasaisesti hankaloituu nää bossit, jos nää vetää sillain. Sanotaanko, jos nää vetää sillain ensikertalaisen tavalla. Mutta mä aion tämän vetää True Ending runina. Ja tuossa rupee tulemaan pikkuhiljaa semmosia kysymyksiä, mitkä oikeesti jo merkitsee jotakin. Elikkä nuo alkupään asiat, mitä tuossa on tullut vaihtoehtoisia kysymyksiä, niillä ei vielä ollut väliä. Mutta oikeastaan tästä eteenpäin kaikki rupee olemaan semmoset, että niillä on joku merkitys. Vaikka ne ei aluksi näytä semmoselta kysymykseltä, että niillä olisi mitään merkitystä, mutta niillä silti on. Huomasit varmaan, että mä yritin päästä ovesta läpi sillä, että mä painoin ylöspäin, mutta tässä mennään ovista sisään painamalla alaspäin. Vähän omituista, mutta kyllä siihen tottuu muutaman kerran jälkeen. Siitä sitten räjähteet saatiin vihdoin viimein kasaan. Käymään räjäyttämässä tuo ovi auki tämän videon lopuksi. Tai no joo. Täällä viimeiseen juttuja nyt tälle videolle. Katsotaan ovea kohti ja sitten räjäytetään ovi tuusan nuuskaksi. Kovasti siinä nyt sitten asia tulee tiivistelmänä siitä, mitä tässä on aikaisemmin ylipäätänsä ollut, niin ilmeisesti me ollaan sotilas maan pinnalta ja punaisia kukkia, jotain omituista ne mimikoille tekee ja jostain ne doktoristakin ne puhuu, kukahan kumma sekin mahtaa sitten olla. Mutta me nyt ruvetaan Crashtowni sitten paketoimaan tältä erää. Me ollaan... hetkinen. Joo, ei meillä ole enää... onko meillä mitään syytä tänne enää tullut myöhemminkään? Yritän tässä päässä... ei, kyllä me ollaan mielestäni kaikki täältä nyt sitten kerätty. Mitenkä sanotaan Crashtownille sitten hyvästit ja ensi kerralla sitten... tehdään jotakin muuta. Mitähän kummaa me tehdään vielä? Selviää ihan kohta. Ennen kuin lopetellaan tämä video, niin mennään vielä ihan tuonne sinne Arthurin kämpille takaisin ja kuunnellaan sitten, mikä mahtaisi olla seuraava piste meidän seikkailullamme. Saadaan siitä jonkinlainen cliffhangerin poikane ensi videolle. Käymme mennä tästä taas tällain röyhkeästi lävitse ampumalla. Mutta ei haittaa, vaikka vähän osumaa otetaankin. Tässä menee muuten aika kauan aikaa. Siellä on boosteri ja kasuma moottoripyörä aika
huonoon kuntoon mennyt. Siitä teleportilla takaisin. Varmaan jonkinlaista vastaanottoa siellä meille jälleen kerran tarjotaan. No niin, nyt sitten selvittiin tännekin kämpille. Sue on täältä näköjään vapautettu ja... Ja muutkin on tänne perille päässyt. Mutta ei suotta tämän enempää nyt sitten kuitenkaan tällä videolla titu ihan liikaa. Kuunnellaan, mitä näillä henkilöillä täällä huoneessa meillä olisi sitten suunniteltuna ensi videoksi. Siihen asti, näkemisiin.